No niin, mä haastan tähän herkkubiisiin räppäämisen. Onko näitä nyt? Let's go! Kato, kun laitetaan tuota lihaa, keppi, jääksä, kepa, pekka. Kato, se on mun kalmo. No ei oo. Kato, tuota on hiossa. Se on peinaa sosia nyt. Mulla on näytä. Ai että, sulla on vaikka sanaa heppu perseen tai saitaan vaihtamme. Onhan sulla näyttä ja haluat sitä. Sulla on perseen ja viisi ja ei ole perseeksi. Mutta kun on perseen, että on kuitenkin. No ei, mä en ole perseen, no ei. Sulla on myös mörkki, se on helvetti. Mä oon seksin kuitenkin. Seksin kuitenkin. Seksin kuitenkin. Seksin Se reisi mun alasti, oppi jäksä, sääntyy mun reis. Let's go. Sopin mulle kiinni. Onko näytä? Ha? Joo. Onko näytä? Ha? Joo. Se riisu mun alas, niin kotiin hänestä sen kyllä vei. Mä häväin iloskoulun suurin vapeen haasteet. Nyt moi.